Vienonurmen harrastus lentokoneiden parissa jatkuu yhä korkeammalle. Kauhavan nuorisoseuran lennokkikerhosta muodostui muutaman vuoden päästä Kauhavan nuorisoseuran purjelentokerho, jonka puheenjohtajana hän toimii. Niin, pojilla ei oikeastaan ollut mitään niille mielenkiintoista harrastustoimintaa. Ja sitten siitä mietittiin sitä monen kertaan, niin keksittiin, että perustetaan Suomen ensimmäinen purjelentokerho, joka toimii tällä periaatteella. Ja niin se sitten toteutui. Vieno Nurmi on saanut veljeensä kanssa isänsä Taatan ympäri puhuttua. Tämä on ostanut vain kerhon käyttöön avolava Fordin. Sen runko on sahattu kahtia ja peräosaan on rakennettu vetokoneisto purjelentokoneille. Auto on muunnettu kokonaan purjekoneiden ilmaan vetämistä varten. Pitkällä vaijerilla saadaan harakka ja muut itse rakennetut purjelentokoneet hinattua ilmaan. Purjelentokerho aloitettiin sillä tavalla, että ensiksi tilattiin rakennussarja ja rakennettiin itse oma alkeiskona. Siihen tarvittiin myöskin vetoauto ja vetohinausvaijeri. Ja sitten lupa vielä ilmastokoulun lentokenttä, saatiin sitä käyttää. Ja lentokonehalli, jossa saimme säilyttää näitä purjekoneita. Kerholaiset itse hankkivat pitkälti rahat kerhon toimintaan. Kovin paljon rahaa vaativa yritys, tai tällainen harrastus, että siinä tehtiin paljon töitä kaikella tavalla. Tehtiin lentonäytöksiä ja muuta ilmailuun liittyviä ansaitsemiskeinoja piti keksiä. Ei, me ei saatu mistään rahoitusta. Meidän piti itse hankkia ne ja mehän tehtiin hirveästi tuota kaikkia. Juhannusjuhlissa oltiin pyöriä vahtimassa ja kaiken näköisiä töitä, että me saamme kerättyä rahaa niin paljon, että me saadaan tämä purjelentokerho vireille. Ja sitten kun me oltiin otettiin nuorisoyhteyttä, että me ollaan niin nuorisoyhteistyössä, niin sitten me saatiin nuorisoltakin apua. Että näin me saatiin sitten ne alkutarvikkeet, mitä tarvitaan purjelentokerhossa. Paitsi lentämistä, toimintaan kuului kesäleirit. Ja siellä tietenkin myös lennettiin. Ja kyllä kaikki oli hyvin innostuneita. Ja se sujuu hyvin, erittäin hyvin, hyvä yhteishenki oli. Ja sitten me pidettiin paljon leirejä. Siellä me lennettiin Menkijärvelläkin. Lentoleirä ja järven jäällä. Ja vielä tänäkin päivänä, 60 vuotta sitten olevia poikia, jotka oli kerhossa, niin ne vieläkin harrastaa purjelentoa. Lentostakoulun konehallissa on muutama kerhon rakentama purjelentokone. Uusi kone on rakenteella Nurmen kellarissa, jossa on puutyöverstas. Keväällä sulavaa lunta on vielä upseerikerhon pihalla, jonka seinustalle on kokoonnuttu uuden lentokauden alkajaisiksi ryhmäkuvaan. Rakennuksen seinät ovat vielä 40-luvun loppupuolella sotamaalauksessa.